Ihana aurinko. Mä oon iloinen siitä, että nykymaailmassa kiinnitetään tosi paljon huomiota siihen, että jos ihmistä kohdellaan epäasiallisesti työpaikalla tai on häirintää, syrjintää, mitä näitä nyt on. Mitä keinoja tähän häirinnän estämiseen on käytetty ja tepsiikö ne? No, silloin kun tällainen tapaus ilmenee tai joku tulee kaltoin kohdelluksi, niin hänen kannattaa työpaikalla ottaa yhteys joko luottamushenkilöön tai sitten työsuojeluvaltuutettuun tai molempiin ja kertoa siitä asiasta, koska työsuojelutoiminta työpaikalla on lakisääteistä. Joo. Ja se laki ulottuu myöskin näihin tapauksiin ja se laki on työnantajaa kohtaan velvoittava silloin, kun esimerkiksi työsuojeluvaltuutettu ottaa sen esille ja vaatii toimenpiteisiin ryhtymistä. Mikä sen työpaikkakiusaamisen tilanne on tällä hetkellä? Että onko se vähenemään päin? Onko se loppunut? No, eihän se varmaan loppunut ole. Mä kuulin itse asiassa hyvin mielenkiintoisen asian joitakin päiviä sitten, joka nimenomaan liittyy tähän, ja se liittyy siihen, että nyt kun tehdään paljon etätöitä, niin se on vähentänyt tällaista niin kuin verbaalista työpaikkakiusaamista, koska aika paljon näissä etätöissä on sitä, että ne voidaan nauhoittaa ne etäpalaverit, ja niissä myöskin kirjoitetaan aika paljon niin kuin viestejä sen kokouksen aikana toinen toisille, ja sitä jää silloin aina jälki. Ja se jäljen jääminen on kiusaajalle hyvin hankala paikka. Loistavaa! Toihan on ihan älyttömän hyvä. Sitten jos mä oon semmoisessa tilanteessa, niin kuin mä olen ollutkin, että mä näen jonkun epäkohdan, mikä tapahtuu tuolle ihmiselle tuolla, niin minähän kyllä puutun siihen, mutta yleisesti ottaen, kannattaako siihen asiaan mennä väliin ja puuttua vai voiko se pahentaa koko tilannetta sitten? No kyllä mun mielestä kannattaa puuttua, koska se, joka tällaisen kohtelun uhrina on, niin kyllä mä ainakin itse lähden siitä ajattelusta, että uhri tarvitsee aina apua. Tällä päättyneellä työehtosopimuskierroksella niin me esitimme useisiin työehtosopimuksiin kirjausta siitä, että sillä työpaikalla ryhdytään yhdessä ehkäisemään epäasiallista käytöstä. Ja aika erikoista oli se, että ensi alkuun työnantajaliittojen vastaukset oli, ettei tämmöinen asia kuulu työehtosopimuksiin, eikä niitä pidä kirjata. Mutta kyllä me siitä sitten yksi yhteisymmärrys löydettiin, että kyllä, se on myöskin niin kuin fiksun työnantajan etu, että ne voi sanoa ihmisille, että meidän työpaikalla ei hyväksytä tällaista, me tehdään siihen yhdessä töitä. Mä haluan, Jorma, kysyä sulta, että mitä varten me ihmiset kiusaamme toisiamme? No, se olikin kyllä varsin syvällä luotaava kysymys. No, ei mulla tietenkään mitään yleispätevää vastausta tollaiseen voi olla, mutta jos sanon henkilökohtaisen näkemyksen, niin mä väitän, että kiusaajalla monesti on heikko itsetunto. Joo. Ja se on sitä itsetunnon pönkittämistä, että yrittää painaa jotakuta toista sitten alemmas, kun itse kokee olevansa. Joka kiusaa, niin on tuen ja avun tarpeessa, jotta hän ymmärtää ne tekonsa ja niiden vakavat seuraukset. Että ei riitä, että pelkästään sitä uhria tai kohdetta autetaan, vaan molemmat on kyllä avun tarpeessa. Ja tietysti tärkeää on ne työkaverit ja se työyhteisö. Millä tavalla me siellä toinen toisiamme tuetaan ja toinen toisemme ja toistemme työtä arvostetaan. Kyllä.